Mitä sä menet tekemään, hei? Pintapelastusoperaatio, FIFAn virallinen jalkapallo. Katsokaa lampuni osoittavaa suuntaan. Hyppää koira sit. Aion hyppää ainoastaan puolen väliin. Hyppää ku voltti. Voltti nyt. Hyppää voltti. Jaloista käsittiin mä heivata. Noniin, hyppää. Vittu se etkä hukkus. Onks kylmä? Onks kylmä? Vittu tää on ollut kylmä. Ei mitään kiivetä siinä jään päälle. Kivitä tästä. Oota mä koit. Joo. Kun tänne mä lyön keksyytä. Onks se vielä kylmä? Ai älä vittu me. Mene! Joo me jää Mä vittu jos tää on retkeetä. Vielä kerran. Ei sitä nyt vittu pidä heittää, mä oisin hyppännyt sinne muut. Se on siellä jo. Sanoit. Hei, se on siellä jo vittu. Kylmä päästä. Vielä yksi hyppy. Ei vittu vielä kameraan. Eikä kylmää. Ei se hirveä. Eipä. Saanko mä heittää sut? Tää on sellainen kuva, kun mä niskapersi ottais sut tonne. Et siis keittoa kuitenkaan mitä. No niin, tässä on vittu kylmä, mihin teepaata loppuu. Mä heitän sen. Joo joo. Hyppä voltti. Hei oikeesti me heivataan sut. Hei hyppä voltti tonne. Jään päällä. Ne otteekin vaan sille rynnit sinne. Mitä pitää kuitenkin? No. Tää on euro kun hyppää tuolla. Joo. Hei! Oikein pellehyppy siellä. Joo joo. Ei kukaan huomaa. Vittu se on päällikkö. Vittu se on päällikkö, jos hyppää sieltä. Saarella. Lupaa, että mä annan. Joo. Ei vittu oikeest, nyt meet. Ei. No onks se niin kylmä? Mun munapää. Sitä nopeammin pääsee suihkuun kun palloa. Joo, Vessi, hyppää tuolta. Joo joo, no ei oo vittu pahaa. Anna mulla puku, niin mä menen. Veiksä? Mä oon kans Tuu mennyt. tonne vähän avittu. Kaikki jotka pelastuu kuitenkin. Ei mä haluan ottaa tästä, kun on joku muu sinne. Rajalla avittamaan. Otti vai ei Vittu sä oot hirveä slaagi, kun sä näkis. Ne on kaikki saunassa kato nyt. Hyppää vaan. No hyppää vaan. Hyppää. Hyppää nyt. Hyppää. Menit jo. On korkeammakin hypätty. Se on mennyt niin ylös. Hyppää. Älä hyppää. Älä sittenkään hyppää. Sieltä hyppää. Niin. Onks se pyhän tyhmä? Ei sieltä kuulu hypätä. Ryhmän johtajia. Tyhmä kun sieltä. Mitä sun tehtävä on nyt tänään hengenpelastus te aikaisin? Ilmeisesti uhri on joutunut uudestaan veteen. Hän on oleskellut siellä yli 5 minuutin ajan. Pallo takaisin. Kohmeet alkaa. Hypotermian oireet alkavat pikkuhiljaa tulemaan. Ja uhrin luokse on mahdollisimman nopeasti päästävä. Siksi laitakin tämän taskulankun päälle. Avusta voisitteko tehdä sitä? Soida sulle. Noin. Tehdä. Hyppää nyt. Mitä ei se selviä, jos sä vaan jankut. Ei kannata jaaritella nyt tästä asiasta enempää. Hei, nyt vähän kauemmin. Ei nyt vittu paljon. Tässä voi tulla vaaratilanteesta. Vaaratilanteesta voi tulla. Tuo on muuten vetoketju auki. Ei tunnu mistään. Pallo kannattaa jättää peliin. Haluatko sä hypätä vielä kerran hei? Niin mä silloin hais. Sä sen olutat sinne. No niin. Saarella käynyt hakee. En mä oo hakemassa. Mä sanoin, että en mä enää hae. Älä nyt viittiis, kun sä Mä sanoin, että en mä enää hae sitä. Niin silloin joku toinen saa hakea. Vile menee hakemaan. Sen on menossa. Sä vittu meet hakemaan. Tuli vittu saippua päikulta. Se on nyt joku muu. Tää oli tässä. Hei, Näin Saarella. ei voi hakea sitä. En mä hae Sun pitää sitä. sanoa jotain nyt. Mitä sun mielestä on ollut?